Jumalan armo ja rauha jälleen. Tästä aloitetaan lauantai-illan tilaisuutta, Jumalan kohtaamisen ilta. Toisaalta se on älyttömän hyvä Jumalaa kahdota joka päivä. Muista se, että hän pyörittää tätä suurinta yritystä tämän maailmankaikkeuden keskellä, mihin kuuluu vaatimattomasti linnunrada, että tämä pieni maapallo ja aurinkokunnat, miljardit, tähet ja mitä siellä nyt onkaan. Hän pyörittää vain niitä. Onneksi myös onhan pyörittää näin iso juttu kuin seurakuntaa. Se on nimittäin hänen morsiemensä, Raamatun mukaan. Ja sen suhteen on älyttömän hyvä, että me saadaan olla tämmöisessä työssä mukana. Mutta ajattele, miten niin kuin Jumala, ei se pyöritä kuin tätä linnunrattoa ja kaikkea. Ja Jeesus sanoi, että hänelle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Ei tasavalta, vaan kaikki valta. Ja nyt hänen kaikki valtiutensa on täällä. Koska hän on täällä, missä kaksi on kolme on kokoontunut hänen nimeensä ja meitä on nyt jo paljon. Niin Jeesus on silloin täällä ja meillä on etuoikeus aloittaa Jeesuksen nimessä tämä ilta. Vielä kerran tervetuloa kaikille ja tämmöinen vanha hyvä kaunis laulu. Jumalan sanan äärellä.
Kiitos taivaallinen Isä siitä, että sinä olet poikasi antanut meille elämäksi. Ja kiitos poika siitä, että olet luvannut olla aina meidän kanssamme. Kiitos pyhästä hengestä, jonka olet lahjaksi meille antanut ja elämäksi myöskin. Kiitos, että tänä iltana saamme kohdata sinua taas jälleen elävällä tavalla. Joka päivähän me kuljemme sinun kanssasi, mutta on näitä keidashetkiä nämä seurakunnan kokoontumiset. Kiitos siitä, että lupauksesi toteutuvat. Aamen. Kyllä se Herra aina tietää, mistä asioista on ollut kyse monesti. Kuulee samoista asioista täällä puhuttavan ja Markku heti aloitti niillä asioilla, jotka minun sydämellä on tällä hetkellä. Eli matkan teko ja työn teko. Tässä muutama aika sitten Markku veli täältä hyvin voimakkaasti sanoi, että tahdotko sinä lähteä minun kanssani tekemään Jumalan valtakunnan työtä? Ja se oli niin henkilökohtainen kutsu, että en rohkennut mitään puhua siitä vielä silloin, enkä moniin nyt viikkoihin. Vaikka sydän sanoi tahdon, mutta onko minusta? Ja, mutta kuitenkin Jumalahan kutsuu meitä henkilökohtaisesti ihan jokaista. Ensinnäkin uskomaan. Ja sitten Jumalan valtakunnan työhön, niin siitä käsin olen rohkaistunut sanomaan tahdon. Ja, mutta kuitenkin tämä on meille yhteiseksi hyödyksi. Ja minä en tiedä, kuinka monta vastausta Markku on jo siihen saanut, mutta tänä iltana minä tahdon sanoa näin. Ja siitä vähän myöhemmin, mutta tuossa Markku myöskin antoi yhtenä iltana läksyä tuolta Kuningasten kirjasta. Se ensimmäinen Kuningasten kirja. Ja tuota, siellähän Jeremialle, no oliko Jeremia, eikun Salomolle ilmestyi Jumala unessa. Ja Markku antoi tehtäväksi sitten etsiä sieltä Kuningasten siitä samasta luvusta, missä asiassa Jumala ilmestyi uudestaan. Ja se löytyi tuolta yksi Kuningasten kirja 9:2. Näin. Ilmestyi Herra Salomolle toisen kerran, niin kuin hän oli ilmestynyt Gibeonissa. Ja Herra sanoi hänelle, minä olen kuullut sinun rukouksesi ja anomisesi. Kun sinä anoit armoa minun edessäni, minä olen pyhittänyt tämän temppelin, jonka sinä olet rakentanut sitä varten, että minä sijoittaisin nimeni siihen ainiaksi, ja minun silmäni ja sydämeni tulevat alati olemaan siellä. Semmoinen oli se, ja tuota, tämä jo silloin puhutteli minua Jumalan temppelin palveluspaikka ja no, mehän olemme myöskin Jumalan temppeli ja niistä lisää tuossa. Ja tuota, silloin kun näitä mietin, niin tuli psalmi 122. Onko mulla täällä kirjoitettu se? Psalmi 122, hetkinen. Herran, meidän Jumalamme huoneen tähden, minä tahdon etsiä sinun parastasi. Elikkä minun sydänkin haluaa etsiä tämän huoneen parasta. Tämän seurakunnan parasta. Sitten Jeesus sanoi, että Johannes 2:19. Nämä on vähän hajallaan täällä mulla nämä jakeet, kun minä nyt yhteenvetoa tein, että mistä hetkinen, kun minä nyt löytäisin sen näpisti.
maassa? Jeesus vastasi ja sanoi, hajottakaa maahan tämä temppeli, niin minä pystytän sen 3 päivässä. Jeesus sanoi tällä tavalla, mutta näistä sanoista hän joutui myöskin sitten tuomittavaksi ja tuomittiin, ristiinnaulittiin. Ja tämä työ, hän on myöskin sitä, että se on itselle kuolemista ja tässä työssä saattaa joutua todella vaikeisiinkin tilanteisiin. Sitä tullaan vastustamaan, ainakin minua jo sydämessä ja ulkopuoleltakin monesti huomaa, että tätä työtä vastustetaan ja epäuskoa tuoden ja kaikkea tämmöistä, että ei sinusta ole ja tällä tavalla koitetaan tätä työtä estää. Niin siellä nämä väärät tuomarit sanovat, tämä on sanonut, minä voin hajoittaa maahan Jumalan temppelin ja 3 päivässä rakentaa sen. Eli se oli niin kuin, ja Jeesus sanoikin, että hajottakaa maahan tämä temppeli. Että näin, siis tälläkin on ovelasti sieluvihollinen voi meidän sanoja tai Jumalan sanaa käyttää niin kuin syytöksiin, syyttämään. Ja sitten, Matteus 26, se olikin tuossa juuri se, mitä ne syyttäjät sanoi. Sitten hebrealaiskirje 3:6. Mutta Kristus on uskollinen poikana, hänen huoneensa haltijana ja hänen huoneensa olemme me. Jos loppuun asti pidämme vahvana toivon, rohkeuden ja kerskauksen. Ja 14 jäi siellä, sillä me olemme tulleet osalliseksi Kristuksesta, kunhan vain pysymme luottamuksessa, joka meillä alussa oli, vahvana loppuun asti. Ja minusta tässä siis tuo kutsu kun tuli, niin minä ilahdin niin valtavasti siitä, kuinka Markku oli saanut semmoisen uuden innon, joka oli niin tarttuvaa, ja uuden toivon tehdä tätä työtä, että se kyllä sytytti, niin kyllä semmoiseen roihuun, että minäkin tahdon, ja Jumala varmasti haluaa, koska hän sanoi, että olemme me ja loppuun asti pidämme vahvana toivon, rohkeuden ja kerskauksen. Eli me toivomme ja rohkeasti tahdotaan jatkaa tätä työtä. Ainakin minä näin uskon ja toivon. Ja on tietysti koko ajan ollut tämä toivo, mutta vaikeuksia kun on ja tämä korona tuli ja ynnä muut, mutta Herra on kääntävä meidän vaikeudetkin monesti sitten meille siunaukseksi ja hänen kunniakseen. Hänellä on mahdollisuudet, vaikka me nähtäisiin, että ei ole enää mitään mahdollisuuksia. Jumalalla on todella, koska hän hallitsee tätä maailmaa, niin kuin Markku jo tuossa alussa sanoi. Ja sitten Jesaja 59:21. Ja sanonpa vielä tuossa ennen sitä, Jesaja 34:12. Minä olin tämän lukenut siinä välissä, kun Markku tämän sanoi, ja mulle oli tullut siinä semmoinen suuri epäilys, että minä en ole oikeassa suhteessa Jumalaan, ja jopa semmoinen, että olisin se tummanainen, mistä hän puhui. Sen sieluvihollinen otti semmoisen, miten toisin sanoista voipi niin kuin sieluvihollinen ottaa aiheen. Ja kun hän puhui tummasta naisesta, joka tanssii, ja että hänellä on se pyörinyt päässä. Ja no, samana iltana sitten kun laulettiin täällä, niin kun minä välillä karkeloin.
Ja tästä kun se te tulikin aihetta, no niin, sinä olet se tumma nainen, joka tanssit ja velhoilet siinä sitten seurakunnan edessä, että eihän sinusta ole, semmoisesta ole Jumalan valtakunnan työntekijäksi. Mutta siellä oli nämä ollut sanat, minä olen ilmoittanut, olen pelastanut ja julistanut, eikä ollut vierasta Jumalaa teidän keskuudessanne. Te olette minun todistajianne, sanoo Herra. Siis se oli jännä, vaikka syytökset oli suuret, niin minä Herran edessä sanon, jos se on totta, niin minä kipasen sinne alttarille, eli ristin juurelle. Ja pyydän anteeksi, mutta Herra, minä en oikein ymmärrä tätä nyt, että näin olisi. En ainakaan tahdo niin. Ja kuitenkin Jumala puhui näitä valtavia lupauksia täältä samaan aikaan. Ja se niin kuin piti minun sydämen rauhan, että se ei saanut se syytös ja pelko otettaan niin, että minä olisin epätoivoon joutunut siinä ja täydelliseen epäuskonkin. Että no, sitten varmistin tätä asiaa vielä Martulta, että oliko asia, liittykö minuun, ja kun se ei liittynyt, niin johan se on riemu ollut suuri. Se oli vapauttavaa tieto, mutta aina meillä on kilvoittelu siitä, että me olisimme puhtaat ja Jumalalle otolliset. Joo, tässä oli se. Ja Jesaja 59. Hetkinen, missä se on 59. Hetkinen. Tuossa. Tuolla. 59 ja 21. Ja tämä on minun liittoni heidän kanssansa, sanoo Herra, minun henkeni, joka on sinun päälläsi, ja minun sanani, jonka minä suuhusi panen, eivät väisty sinun suustasi, eivät lastesi suusta, eivätkä lastesi lasten suusta, sanoo Herra, nyt ja iankaikkisesti. Tässä oli valtava toivo ja se liitto, että Jumala on henkensä minunkin laittanut. Ja minä saan nämä Jumalan sanat uskoa omalle kohdalleni, vapauttavat sanat ja ilosanomat ynnä muut. Ja että hän on minun päälläni. Se on valtava tieto ja se tekee onnelliseksi, ikionnelliseksi. Se oli semmoinen ja vielä näitä lupauksia vähän meille tästä lasten kohdallakin hän tekisi saman, koska aina me rukoillaan heidän puolestaan, että hekin Jeesuksen löytäisivät ja tahtoisivat uskoa näihin sanoihin, Jumalan sanoihin. Ja sitten Markus 1. Missä se? 1. Ja 4. Johannes Kastaja saarnasi erämässä parannuksen kastetta syntien anteeksi saamiseksi. Mutta sitten 8 jae. Minä kastan teidät vedellä, mutta hän kastaa teidät pyhällä hengellä. Ja näin minäkin uskon, että saadaan olla pyhän hengen johdatuksessa ja pyhän hengen, täynnä pyhää henkeä. Ja Jesajan luvut 61 ja 2 ovat olleet myöskin semmoisia valtavia, ihan kannattaa kyllä lukea. Siellä Jesaja 62:7, älkää antako hänelle lepoa ennen kuin hän on asettanut ennallensa Jerusalemin, tehnyt sen ylistetyksi maassa. Eli meillä on lupa rukoilla tämän seurakunnan puolesta, oman kaupungin puolesta. Ei antaa Jumalalle lepoa siinä, vaan aina uudelleen niin kuin tehdä
tehdä tiettäväksi, että Herra armahan meitä. Ja 10. Käykää ulos portteista, tehkää valtatie. Katso, Herra on kuuluttanut maan ääriin asti, sanokaa tytär Siionille. Onko se mitä siinä sanottiin? Mennäänkö liian pitkäksi jo? Se 62.7 ja tuolta. Katso, sinun pelastuksesi tulee. Katso, hänen palkkansa on hänen mukanansa. Hänen työnsä ansio käy hänen edellänsä. Ja heitä kutsutaan pyhäksi kansaksi, Herran lunastetuksi, ja sinua kutsutaan halutuksi kaupungiksi, joka ei ole hylätty. Tätä me Kuhmolle kyllä pyydämme tänäkin iltana. Näin, kun luotan, että Jumala on minut kutsunut siihen työhönsä, niin sehän on tietysti tässä mulla ollut kysymys, että missä seurakunnassa on minun paikkani. Sitäkin on täytynyt miettiä, mutta olen vakaasti sitä mieltä, että se on tässä ja nyt. Ja mutta se ei ole vain tämä Lapis. Meidät kaikki on kutsuttu Jeesuksen työtovereiksi, kaikkialle maailmaan. Ja hän sanoo täällä Korkeaveisussa näin. Korkeaveisi 1.7. Sano minulle sinä, jota sieluni rakastaa, missä laumaasi paimennat, missä annat sen keskipäivällä levätä. Miksi minä hunnutettuna joutuisi sinun toveriesi laumain luo? Jos et sitä tiedä, sinä naisista kaunein. Ai, käy lammasten jälkiä ja kaitse pohjasi paimenten telttapaikoilla. Elikkä Jumala ei taida pitää mitään rajoja. Että eri seurakunnat, siellä on paimen ja siellä on johtajia. Jos Herra kuljettaa meitä, mihin kuljettakaan, niin saamme, minä ainakin toivon näin, että me hyväksymme muidenkin. Ja niin kuin meillä on ollut tapana, että täällä annetaan puhua myöskin toisen seurakuntiin kuuluvien, niin se on varmasti Jumalan tahto. Ei siellä sanota, että kaitse vohjasi Markun seurakunnassa. Eikä mulla niin. Eikä yhden paimenen seurakunnassa. Jeesus on meidän paimen, tietenkin ihan ensisijaisesti, ja on seurakunnan johtajia. Mutta nämä on semmoisia telttapaikkoja kuitenkin, majoja, jossa me tämmöisiä hengellisiä koteja, jossa meillä on hyvä käyvä, eikä niitä seurakunnan kokouksia jättää, niin todella, jos sallitte, niin minä jatkan tässä seurakunnassa ja iloiten teidän kanssanne Herrasta Jeesuksesta Kristuksesta, joka on minutkin pelastanut, puhistanut ja parantanut monella tavalla ja kuljettaa minua ihanasti kotiin päin. Ja tuossa vielä sanon yhden todistuksen sanan. Meillä on lapsi, kävi Alva, tyttö siellä mummolassa aina on viikoittain melkein, ja on aivan ihanaa, kun hän aamusella sieltä toisesta huoneesta kipittää, kuuluu tik, ja köppi oikein siihen mummu ja ukin sängylle ja tulee siihen viereen, ei puhu mitään oikeastaan, sinne peito alle kömpii lämpimään, ja niin kuin tässä yhtenä aamulla sitten oli jo vähän hämärtyy tai jos näkyy, ja hän ei puhunut mitään, kyyhötti vaan siinä sylissä. Ja minä koin semmoisen taivashetken siinä, että Jeesus on minun sylissä. Koska Jeesus sanoi, että jos te otatte yhden lapsen tämän kaltaisen, niin te otatte minut. Ja sitten hän lopulta siinä sanoi, että laitatko mummu valot. Minä sitten mietin, että no mitenköhän tämä nyt oikein näin, pystyykö näin olemaan, mutta että
että minä todella, minä koen, että hänessä on Jeesus ja minä saan niin uskoa, että hän on minun luonani siinä ja hänen kosketuksensa ja semmoinen. Ja tuota, nyt sitten tässä luin, oliko se tänään tuota Raamatusta Markuksen luku ja se on, niin siellä kun Jeesus valitsi opetuslapset ja tuota, sitten tuli paljon, kun hän parasi ihmisiä, niin tuli tavattoman paljon hänen luokseen ihmisiä sinne ja hänen äiti ja veljet tuli ja sisaret tulivat hakemaan, että hän on ihan poissa tolalta ja tuota, Jeesus sitten katsoi niihin ihmisiin, jotka hänen ympärillään siinä oli opetuslapsia ja siinä, jotka häntä seurasi, niin hän sanoi, että tuota, katso minun veljeni, sisareni ja äitini. Elikkä se oli jotenkin ihana, että Jumalan sanakin todisti, että minä sain olla Jeesukselle äiti tässä. Kun minä lapsensa otin sylliin, minä uskon näin, että hän tuli niin lähelle, koska hän asuu meissä. Ja tämä Alva tyttö on mielellään lukee siellä Aasista, joka ei jaksanut kulkea, ja siitä Laupiasta samarialaisesta. Ja minä aina kerron Alvallekin, että Jeesus rakastaa, mummo rakastaa ja Jeesus rakastaa sinua. Ja ystäväni sinua kanssa, joka kuulet nämä puheet, niin Jeesus rakastaa, ota hänet tykösi eläväksi elämäksi omalle kohdallesi, niin tuota, tulet onnelliseksi. Ja vaikka vastuksia on, niin sulla on vakaa pohja. Se kestää. Kaikki myrskyt ja kaikki kolhut tässä maailmassa, niin paljon paremmin ja hyvin. Ja se kestää. Jeesus kestää ja hän on sinun kanssasi niissä. Mä laulun aikana voidaan ottaa kolehti sitten ja kuka lie varautumasi. Kotiin täältä vie, kuin paimen kantaa olallaan pienintä karitsaa, niin Jeesus seurakunnassaan myös hoitaa orjuvaa. Opaksi pyhän enkelin hän rinnalleni suo, kun joudun tiellä tahtoihin hän ohjaa lähteen luo. Jeesuksen veri puhdistaa, niin tunnon rauhan saan, ja lausen vielä taivaltaan, taas jaksan uudestaan. Halleluja, halleluja, ja lausen vielä taivaltaan, taas jaksan uudestaan. Armon auringon jo linnut viseltään. Vaan sitten suvi aina on, kun matka taakse jää. Nyt kulkee halki korpimaan Jumalan lapsen tie, vaan päivän matkan kerrallaan se kotiin täältä vie. Halleluja!
tämmöinen laulu on ollut sydämellä paljon joskus. Kun seurakunta oli nuori, silloin laulettiin tämmöistä laulua vissin kerta tai kaksi. Ajattelin sitten, että minä kokeilen rääkyä teille tämän jollakin tavalla. Jahka minä löydän ensinnäkin taakkani alla vain raahan, luottaako voin mihinkään. Sisältäin mä oven löysin, joka vie sydämeen. Oli suljettu vahvoin se köysin, lukittu salpoineen. Avata voimat ei mitään, voinet ovea väkisin. Kiinni on ollut se pitkään, avoinna jo näkisin. Mä otan tultani, tultani. Mä otan tulta taivaisiin. Kutsuvan kuulen ovella sydämen. Tulit siivellä hiljaisen tuulen, kosketit varoen. Sanasi syttyivät soimaan, tulen liekissä hahmos näen. Jeesuksen veren ja voimaan, turvaudun siihen myös jään. Mä otan tultani, tultani. Mä otan tulta taivaisiin. Thank you.
Tuommoinen laulu se on sydämelle. Melkein koko viikon ja sitä minä olen sitten miettinyt ja puntaroinut ja askarillut sen kanssa, että mitä kummaa tämmöinen tarkoittaa. Ja kun Jumala, joka kutsui minutkin joskus valtakuntansa palvelukseen ja elämä ja olemaan Jumalan valtakunnan kansalla, niin se ei olekaan tuo hirveän vaikea homma. Kun Jeesus tuli luova ja kysyi, että haluatko sinä seurata minua, ja me sanoin, että minä haluan. Niin siitä lähtiin, saadaan sitä taapertoa vapahtajan kanssa yhtä matkaa. Ja Jumala kutsuu meistä, niin jokaisen niin kuin Aaroninkin kutsuu. Näin sanoo Raamattu. Mutta tuo laulu on tosiaan semmoinen, mikä on soinut sitten sydämelläni ihan koko viikon. Ja tosiaan sitten tämä toinen ajatus, mikä silloin siihen sitten on sisältynyt, niin on tämmöinen kuin potut pottuina. Ja sinä kainuulaisena ainakin tiedät, mitä se tarkoittaa. Että jos joku tekee ilkeätä sulle tai mulle, niin me tehdään samalla tavalla ja ehkä vielä vähän niin kuin lisätään siihen. Ja se tarkoittaa sitä, että annetaan potut pottuina. Eli lisäisten kanssa sitten tullaa varmasti kellari tyhjäksi omasta päin. Että se varmasti sydän lähtee tyhjäksi ja Jeesus sanoi, että sydämestä lähtevät pahat ajatukset, murhat ja niin edelleen. Mutta monesti se on myöskin niin, että siinä hetkessä ei niin kuin ajatella, että mikä on tärkeää ja mikä ei ole tärkeää. Ja kun heitetään jotakin pois, niin silloin monesti siinä heitetään jotakin hyvääkin hukkaa. Roskin sinne se jouttaa. Sinne lentää aika monesti ystävyys, puoliso, seurakunta, työpaikka, harrastus ja niin edelleen. Tulee tämmöiset ihmisen ihmeelliset mielen ilmeet esille. Ja kun annetaan potut pottuina, eikä anneta anteeksi. Tulee ihmisen ihmeelliset mielen ilmeet esille ja kuka ne käsittää taitaisi ja millä ne voisi voittaa. Se on meitä kaikkia ihan yhtä lähellä, eikö totta? Joku pukkova kolallisen lunta sinun liittymään, niin sen tietää, että kaksi on sitten naapurilla takaisin. Kokemusta kuuluu olevan. Se on hyvä, että tunnustetta, että me ollaan ihmisiä ja minä yleensä niin kuin toivoisin näin, että pystyisin puhumaankin ihan ihmisen tasolla asioita. Nimittäin se, mikä milloin saapi vallan minun sydämessä, se vaikuttaa mielemme kautta. Ja joko sitten antaa arvostaa tai romuttaa. Ja siinä se on, että arvostanko minä sitä, jos joku antaa pottuja, niin annanko minä potut pottuna. Sen hetkinen meidän mielen ilme on aina ylin hallitsija. Mikä meidän mielenilme sillä hetkellä on. Minä puhun nyt mielenilmeestä, että se on niin kuin helpompi käsittää, että se näkee naamastakin. Joillakin on kuulemma alalla, joka pikkusen pitemmällä aina, kuin aina hapailime. Sanoi yksi vanha helluntain saarnaaja, ja minun huitti se, että kun joku on oikein semmoinen myrtsilime, niin sillä on aina semmoinen. Ja toi silloin sitten semmoinen kestopepsodentti hymy. Ja kuulemma hymyileminen vei paljon vähemmän energiaa kuin myrtsinä oleminen. Jotta sen takia se vanha lastenlaulu ei yksin kannata muljottaa, eikö anteeksi muljottaa, on älyttömän hyvä laululla olla meillä jatkuvasti uudessa. Sen hetkinen mielenilme on aina ylinhallitsija ja silloin voi mennä roskiin jotakin todella arvokastakin. Kun tulee semmoinen, niin nakattaa roskiin, jotta arvoksi en minä tuotakaan tarvii ja silloin lentää pihalle paljon hyvää asiaa elämästämme valitettavasti. Minä en häppää sanoa, että meillä oli paikasena semmoinen
harrastus, että me aina, kun ei ollut kato rahaa, oikein paljon me vielä mentiin polkupyörän kumia, ehti meidän vielä mitäänkin ja ketjuja ja tämmöisiä, ja sitten kaatopaikalle sitä vinkasta. Niin kun meillä ei ollut joku hyppy siitä ennen, niin mentiin sitten kaatopaikalle ja arvoppa kun naapurin paikka löysi 100 markkaa muutama vanhan takin taskusta. Kävikö meillä toisilla vähän katteeksi? No totta kai se kävi. Mut siellä oli pois heitetty jotakin arvokastakin. Tämä kuvastaa hyvin helposti sitä, että sillä hetkellä, kun meidän mielen ilmessä on valla, niin me voidaan tehdä tämmöinen juttu, että olkoon, niin en mä tuota vanhaa takkia enää tarvitse. En mä tuota vanhaa joukkaa tarvitse. En mä tuota vanhaa juttua tarvitse. Mänkään se. Eikö näin? Pois heitetystä Jonnin joutavasta, siitä pojalle löytyi aare. Ja apostolia piettiin tällä kertaa halapa-arvoisena. Ensimmäinen korinttolaiskirje 4 ja 11 sanoi, jos luetetaan muutamia raamatun kohtia tähän, koska on hyvä joskus aina vähän kahto, että onko nämä niin kuin, raamatun mukaan tasapainossa. Apostoli koki tämmöistä. Vielä tänäkin hetkenä me kärsimme sekä nälkää että janoa, olemme alasti, meitä piestään, kuljemme kodittomina, me näemme vaivaa tehden työtä omin käsin, meitä herjataan, mutta me siunaamme, huomaatko ei ainakaan pottuja pottuna. Meitä painotaan, mutta me kestämme, ei antanut pottuja pottuna. Meitä parjataan, mutta me puhumme leppeästi. Meistä on tullut kuin mikäkin maailman tunkio, kaikkein hylkimiä aina tähän päivään asti. En kirjoita tätä häväistäkseni teitä, vaan niin kuin rakkaita lapsiani neuvoen. Elikkä ei tarkoittanut sitä, että sormella osoitettava neuvoa, että hei, tässä kohti ei mennyt hyvin. Miksi te kohtelette minua tällä tavalla, apostoli kirjoittaa? Miksi minä saan tämmöisen mikäkin maailman tunkio-osan? Tunkijalle jouttaa tommonen. Niin samanlainen kohtalo varmaan kävi siellä sen takin kanssa, että sen takattiin tunkijoille, niin kuin apostolikin seurakunnasta. No joo. Sinut ja minutkin samoin kuin apostolikin nakattiin joskus arvottomana roskiin. Samoin kävi myös Jeesuksen, vaikka hän oli sillä hetkellä ihminen arvokkain. Uskotko? Jeesuskin nakattiin roskiin. Matteus 12.15 kertoo Jeesuksesta. Luetaan tämmöisiä pikkupätkiä tähän. Niin. Nimittäin Herra armahtakko, että kukkaan saarnamies ei osoittele toisiin ihmisiä saarnapöntöstä, koska se on vihoviimeinen tapa, mutta me voidaan nähdä, miten silloin ihminen toimii ja meillä kaikilla voi olla samalla keino lusikka samassa sopassa. 12 ja... Nyt ei kyllä mulla pidä tämän raamatun kohta paikkansa, kun siellä luki, että hän paransi kaikki. Tuohon näkyy tullut mulla tuohon viireen tuohon kohtaan. No, ei se mitään. Mutta Jeesuksesta sanoi, että hän paransi kaikki. Hän vapautti kaikki. Hän puolusti ihmisiä. Hän rakasti. Hän epäkohtia oiko. Ja silti sen hetkisten ihmisten mielenilme sai aikaan arvottomuuden. Elikkä Luukkaan evankeliumissa kerrotaan sitä, miten niin kuin Jeesusta kohdeltiin halpa-arvoisesti. Vaikka hän vaisi ympäri, teki hyvää ja paransi kaikki perkeleen valtaan joutuneet ja Jumala oli hänen kanssaan. 11. Ei kukaan, joka sytyttää lampun, pane sitä kätköön eikä vakan alle, vaan pane sen lampun jalkan, että sisälle tulisi ja näkisivät valot. Eli tässä puhutaan näkemisestä. Sinun silmäsi on ruumiin lamppu. Puhuu sitä, että jos se näkee, jos se on sytytetty oikein, niin se näkee. Kun sinun silmäsi on terve, koko sinun ruumiisi on valaistu. Mutta kun se on vihallinen, on myös sinun ruumiisi pimeä. Katso siis, ettei se valo, joka sinussa on, ole pimeyttä. Jos siis koko sinun ruumiisi on valoisa eikä miltään osaltaan pimeä, on se oleva kokonaan valoisa, niin kuin lampun valaistessa sinua kirkkaalla loistella.
Huomasitko, Jeesus sanoi näin, että silmä on ruumiin lampu. Siis, miten me nähdään? No, me ajatellaan, että no meillä on silmät päässä, entä sokkea? Mutta minä uskon näin, että Jeesus ei tahtonut vain käsitellä meidän näitä fyysisiä silmiä. Yhdessä kaunissa hengellisessä laulussa aloitetaan, että uskon silmä kantaa yli maisten myrskyjen. Uskon silmä kantaa. Siis hengen silmä on joku toinen. Nähdä hengelliset asiat, kun on jotakin toista. Nähdä maalliset asiat. Kyky nähdä paremmin synkälläkin hetkellä hengen silmällä. Kyky nähdä niin kuin Jeesus näki. Ja kun ajatellaan, että Jeesus oli huolissaan omasta kansasta ja ilmestyskirjassa, hän omalle kansalleen sanoi 3. luku, 18 jäi. Luetaan 17. Sillä sinä sanot, minä olen rikastunut, enkä mitään tarvitse. Etkä tiedä, että juuri sinä olet viheilinen, kurja ja köyhä, alaston sokea ja minä neuvon sinua ostamaan minulta kultaa tulessa puhdistettua. Että rikastuisit valkeat vaatteet, että niihin pukeutuisit, eikä alastun muutesi häpeä näkyisi. Ja silmävoidetta voidellaksesi silmäsi, että näkisit. Ja varmasti Jeesus tarkoitti, että hengen silmä avautuisi näkemään, että mikä on Jumalan työtä ja mikä ei ole ihmisten työtä ja mikä on ihmisten työtä ja mikä ei ole Jumalan työtä. Niin minä uskon näin, että tänäänkin Jeesus tahtoo antaa silmävoidetta, että meidän hengen silmä näkisi valaisten koko meidän olemuksemme ja voisimme voittaa pahan hyvällä, emmekä antaa pottuja pottoina. Roomalaiskirja 12.21 sanoi, että voita sinä pahaa hyvällä. Roomalaiskirja, luetaan nyt näitä raamatun kohtia. Huomaat, että minä en ihan omiani huplattele täältä, että tuuli huuli heiluttaa. Älkää itse kostako rakkaani, eli ei pottuja pottuna, vaan antakaa sijaa Jumalan pihalle, sillä kirjoitettu on minun kosto, minä olen maksava, sanoi Herra, vaan jos vihamiehelläsi on nälkä, ruoki häntä. Jos hänellä on jano, juota häntä. Sillä näin tehden sinä kokoat tulisia hiiriä hänen päänsä päälle. Ja nyt me ei sitä varten tehdä, että katsotaan miten tukka pallaa. Ei. Vaan armahdetaan toista ja koetetaan saada niin kuin toinenkin ihminen tolalle. Älä anna pahan itseäsi voittaa, vaan voita sinä pahan hyvällä. Ja kun meidän uskon silmä lakkaa nähdä ja kantaa sen verran, että nähdään yli maisten myrskyjen, niin meille tulee semmoinen armahtavaisuus ja sääli mieli, niin kuin Jeesuksella oli. Heillä, siis Israelin kansalla, Jeesuksen aikana ei ollut silmävoidetta, millä voidella silmiä. Eivät he olisi Jeesusta tahtoneet ristiinnaulita. Minkä takia? Jos ajattelet, että tänä päivänä olisi Jeesuksen kaltainen ihminen yksi tällä maan päällä, niin ei se pitkään saisi kukkoilla, kun kohta lähtisi vyörykäymään hänen yliksi todennäköisesti. Mitä Jeesus oli? Hän oli lääkäri. Hän paransi. Hän oli ruokakauppa. Hän ruokki 5000 ihmistä hetkessä. Ruokkimisihmeet. Hän oli viinipuoti häessä. Ja nyt joku sanoi, että oho. Nyt loppui Markun puheen kuuntelu. Ai viinipuoti. Jeesus teki ihmeen, ensimmäisen ihmeen. Muuttaa veden viiniksi. Hän oli apu köyhälle ja rikkaalle. Hän oli lohtu lohduttomalle, parantaja, puolustaja, rohkaisija. Ajattelen, minkälainen apu oli rikkaallekin, kun hän sen pienen miehen kohtasi siellä puussa. Niin, ja herätti Lasaruksen. Sakkeus tulee nopeasti alas puusta. Hän oli apu rikkaalle. Hän oli apu köyhälle. Kaikista kurjimman hän nosti rinnalleen. Ja kaikista korkeimmalla oli ja hän veti alas puusta rinnalleen. Hän puolusti molempia ja rohkaisi molempia uuteen elämään ja asenteeseen. Jeesus oli lisäksi rakkaus. Hän oli armo, hän oli totuus, lohtu, syntisten ystävä.
Ja kaikki 86 nimitystä, mitä Uusi testamentti Jeesuksesta käyttää. Sinä saat valita, millä nimellä milloinkin Jeesusta puhutte. Vaikka sä oot rauhan ruhtinas, taivassa helähtää kello, nyt puhuttaa Jeesuksesta. Maailman valkeus, niin Jeesus on se. Minä olen. Kun saarnassa Jeesus sanoo, että minä olen. Maailman valkeus. Jeesuksesta on paljon nimityksiä ja 86 eri nimitystä löytyy. Niin siitä saat valita, millä nimellä häntä haluat kohtaa. Kun ajatellaan, että Jeesus olisi täällä nyt. Ajatellaan, että sinun tai minun rakkain ihminen olisi sairas. Meitä huolettaisiin, eikö totta? Jos hän olisi sokea, meitä huolettaisiin vielä enemmän. Jos hän olisi kuuro, meitä harmittaisiin, ettei hän kuule meitä. Jos hän olisi pitallinen, syöpäsairastava, kuolemankielissä, ja Jeesus hänet parantaisi, ja seuraavana päivänä minä huutaisin, ristiinnaulitse, ristiinnaulitse, ristiinnaulitse. Silloin heittäisin roskiin mieleni ilmeen takia pois kaikista parhaimman. Eikö totta? Ihminen taitaa olla outo otus ilman silmävartetta. Kun miele ilme tulloo, niin jouttaa roskiin kaikista kalleinkin. Israelin kansa ei nähnyt kokonaisuutta. Eivät he edes osaa sitä. Eivät nähneet, että tärkein tahdottiin pois ja tilalle tahdottiin kurjuus, orjuus, sairaus, kuolema, suru, yksinäisyys ja niin edelleen. Ei niin kuin jostakin syystä ihminen ei käsittänyt sitä, että mitä hän antaa, kun hän haluaa Jeesuksen pois päivittää. Kun hän haluaa raivata Jeesuksen pois tieltä ja valita tilalle. Kaiken tämän ja paljon lisää, mitä minä äsken kerroin. Luukas 19.41. Ja kun hän tuli lähemmäksi, näki kaupungin ja itki sitä ja sanoi, jospa tietäisit sinäkin tänä päivänä, mitä rauhaasi sopii, mutta nyt se on sinun silmintäsi salattu. Ja sitten tulleen ne päivät. Jolloin vihollisesi sinut vallilla saartavat, piirittävät sinut, ahdistavat sinua joka puolelta, kukistavat sinut maantasalle, surmaavat lapsesi, jotka sinussa ovat, eivät kehitä sinua kiveen päälle sen tähden, että et etsikko aikaasi tuntenut. Kun ajatellaan, että halusivat Jeesuksen pois tieltä, että kurjuus tulisi tilalle. Eikö tunnu hullulta, ihmisen mielen ilme sai aikaan tämmöisen. Mutta mieluummin anna meille Barabbas, se joka teki pahaa, kuin se, joka uhrasi elämänsä, vapaa-aikansa, hän joka jopa öisin oli altis, Nikodemuskin valvotti Jeesusta, hän tuli yöllä. Mutta he halusivat Barabbaksen, joka teki pahaa, eikä sitä, joka teki hyvää, joka uhrasi elämänsä. Varmaan Barabbaskin valvotti aika monta. Jos ajatellaan, että täällä olisi semmoinen mies, joka vähän sipasesi aina kauhoja ja poikki ja muuta, ja se olisi vankilassa. Ja sitten se olisi pappalla jalalla liikahtisi täällä. Varastaisi kaikki. Särkisi kaikki. Kyllä sinun ja minun huolettaisi, milloinkohan se aurista lasi heilahtaa. Barabbaskin valvotti eri tavoin. Jeesus ei valvottanut kettää, muuta kuin huoli oli vain, että pois maan päältä tuolla. Barabbas valvotti eri tavoin. Varasti, tappoi, tuhosi, kulkiessaan uhosi, kylväen pahuutta, pelkoa, kauhua, varastaen jopa lukkojen takaa. Eikö ihmeellinen ollut ihmisen mieli? Anna meille murhaaja, naulitse meidän parantaja, naulitse meidän paras auttaja, naulitse hän, joka vaelsi ympäri. Ja minunkin poikani herätti, minunkin tyttäreni herätti. Minun anoppini paransi. Minun veljeni nosti kuolemasta. Ristinnaulitse. Tapaa se mies. Heitä roskiin. Jeesus ei antanut pottuja pottuna.
Ei ihme, jos Jeesus tahtoi itkien kehottaa ja sanoa, että silmävoidetta kansa kaipaa, saada nähdäkseen ja sen mukaan toimijakseen. Ei ihme, jos Jeesus itki, kun hän näki, mikä Israelin kanssa kohtaa sen jälkeen, kun mielen ilmiöt pääsi valolleen. Eikö aika surkea ajatus? Mutta meillä joskus muuten toimii samalla tavalla. Joku tekee meille hyvää, auttaa meitä ja pönkkejä eteenpäin, niin vähän ajan päästä me halutaan hänet ristiinnaulita. Erottaa joukosta. Ei saa tulla meille. Pysy pois. Mutta meillä ei ole lupaa kostaa pahaa pahalla. Jeesus puhuu kostamisesta, pahan tekoon vastaamisesta, rakastamisesta yksipuolisesti, pahalle vastarinnasta, rankaisemisesta. Mitä me teemme silloin? Annammeko me silloin potut pottuina? Jeesus olisi voinut ristillä sanoa, että hei, legioona, tulkaa se vähän sipaskaa tätä Israelin kansaa. Ei, vaan hän huusi, Isä, anna tälle kansalle anteeksi. Eivät he tiedä, mitä tekevät, koska heidän ruumiinsa oli vimmeä, koska heillä ei ollut hengen silmä auki, ei ollut silmävoidetta, eivät he nähneet. He eivät tajunneet sen takia, koska valo ei paista meidän sydämeensä. Annammeko me potut pottuina, vai tehdäänkö niistä muusia? Paistamme marhaan pihvimme, tarjoten sen takaisin. Se on anteeksi antamisen syvä ydin. Raamattu sanoo, leppeä vastaus taltuttaa kiukun. Jeesus osoitti, yksipuolinen rakkaus tulee joskus takaisinkin. Sen takia meidän kannattaa rakastaa ja antaa anteeksi ja siunata niitä, jotka meitä parjaavat. Mutta kun se menneisyys on kiinni siellä, kun joskus on koettu semmoinen asia. Voi että se on vaikeaa. Tai sitten oli se entinen elämä eri hyppää. Me ei menneisyyden pellolta voida korjata mitään. Ne on jääneet jo taakse, eikö totta? Elämä on tuonut, elämä on vienyt ja nyt on aika kasvaa. Tuntea kipua ja kasvaa ja hyväksyä, että meidätkin joskus nakattaa pihalle, vaikka on tehty hyppää. Me menetetään paljon elämässämme, menetetään lapsemme, kotimme. Me voidaan menettää puolisomme, me voidaan menettää valtavat määrät asioita. Ja sitten me sanotaan, että entiset ajat oli hyviä. Ei. Menneisyyden pellolta ei löydy enää kulta-aarteita. Se on kaikki taakse jäänyt. Ei enää lähdetä sinne kahtelemaan. Tullaan tähän hetkeen. Meillä on vain älyttömän pieni hetki. Minä monta kertaa katsoin ihmisille sanoin, että kun tälläkin otetaan kynäkättä ja lähdetään piirtämään, näet miten se älyttömän pikkuinen hetki meidän elämämme on, niin kun tälläkin on se menee eteenpäin. Meistä jää pieni jälki, minkä Jumala muistaa. Ja meille jää muistikuva, mutta koskaan me ei voida mennä siihen hetkeen enää takaisin, missä menetettiin paljon. Eräs kirjailija, viisas kirjailija sanoo, eivät edes sinun lapsesi ole sinun. Ne syntyvät sinun kauttasi. Ne syntyvät tähän maailmaan, lähtevät ja sinä jäit. Yksi äiti voipi kasvattaa 14 lasta, mutta 14 lasta ei voi koskaan auttaa yhtä äitiä. Se on elämän tosiasia, on aika ottaa askel tulevaisuuteen. Pois menneestä. Vain muistot kauniit jää. Nyt on uuden aamun koi, jossa elää rikkaasti voi. Niin, jos oot kokenut sitä, että on kaltoin kohdeltu, on tapahtunut asioita, jotka kismittää. Tai on ollut semmoisia asioita, minne kaipaa kauas hamaan menneisyyteen. Niin. Tässä päivässä me voidaan elää uutta elämää eri tavalla samojen asioiden kanssa. Amen. Ei me voida enää 40-vuotiaista tyttöä ottaa sylliä ja vaihtaa laippoja.
He on kasvaneet jo isoksi. Minä luulen, että nauru pääsisi, jos minä vaippapakin ymmärsä ohjelmista menisi. Elämämme kulkee eteenpäin koko ajan. Ja kun on tullut niitä ryppyjä sinne, eikö päätetä näin, että ei anneta pottuja pottuna. Ruvetaan valmistamaan niistä muussia, annetaan anteeksi ja annetaan uuden aamun kohdata meidän elämäämme. Eikö niin? Joo. Nyt on kaikki yksimielisen näköisiä, kun meidät heilahtelevat tällä kertaa. Tämä oli hyvä ilta, jos tämmöisen lopputulokseen tullaan, että annetaan anteeksi unohettaa ja hauvattaa ne unohuksen suureen mereen. Ja armon meri on kuulemma kirkas siitä, että siellä aina lyö aalto kirkas rantaan. Eikä koskaan nouse meidän yksikkä syntimme, eikä siellä ole pilkintäoikeutta, eikä ongintapaikkautta. Eikä saa katiskoita pitää, vaan sieltä ei nouse yksikään syntimme. Ja kun me annetaan anteeksi, niin muisto elää. Mutta se ei saa aiheuttaa sen, että perunat lentää. Minun joskus huvitti, kun tuolla jossakin kalalla soutelin, niin ensin lensi perunoita ja sitten lensi sipuleita venneeseen. Minä toivon vielä kaloja. Enkä huutanut takaisin sille perunaheittelijälle, jotta ilikkeykseen minä vain jossain vaiheessa kuiskasin sitten kiitos perunoista. Harmitti toisaalta, kun liian likellä mukaan häntä souvin, mutta sain vähän perunat ja sipulit. Niin jos minä olisin nakannut perunalla tai kivellä takaisin, minä olisin ollut hänen kaltaisensa. Niin. Eikö aleta muussivalmistuksen tarkoittaa sitä, että annetaan anteeksi, niin kuin Jeesuskin sanoi, että ei he tiedä, kun heille ei silmä vaihdetta. Ei aina ihminen käsitä kaikkea, ei sinä eikä minä. Me tehdään asioita, mitkä ei tuota mielihyvää meille eikä läheisellemme aina kaikistelle. Mutta kun meille käy niin, että meitä parjattaa, niin puhutaan silloin lempeästi. Annetaan kiukun mennä ohi ja annetaan anteeksi. Ja siitä jos näyttää, että paha mieli jääkin eikä tyyny ole yöpyönsä hyvästi, niin voidaan sanoa, että kuule, ei tässä mitään, että jatketaan eteenpäin. Me kaikki tehdään virhe. Siksi Jeesus tuli elämään virheettömän elämän, että meillä olisi mahdollisuus elää sitten omine virheinemme, erheinemme, epäonnistumistemme kanssa tämä lyhyt elämän aika tässä kutakin tasapainossa ympäristön kanssa. Täällä näkyy, on tullut esirukkouspyyntöjä ja pyydetään rukouksia, niin me muistetaan näitä, kun sammutetaan tämä tilaisuus, niin sitten tuolla. Ja mulla on taas aikaa muistaa sinua ja rukousasioitasi. Sitten kantaa sinut ja kaikki nämä rukousaiheet, niin taivaat sä et. Herra, sinä näet nämä rukousaiheet ja pyynnöt ja sinulle on Jeesus jälleen meillä asteita. Sinä joka ristiltä huuat, että kaiken tein sinun tähtesi. Sinä joka kuolit ja heitit meille elämän. Sinä joka sanoit, että minun rauhani minä annan teille. Levätkö se meidän sydämissämme ja vaikuttakoon, että se sinun rauhasi voisi olla kaiken ymmärryksen yläpuolella ja varjelisi meidän sydämet ja ajatukset Jeesuksessa Kristuksessa. Herra, minä pyydän, että niille, joita on loukattu verisesti, jotka ovat kokeneet hylkkäämistä, vainoja, tappioita, epäonnistumisia, laiminlyöntejä, Herra, he voisivat sydämestään sanoa, että minä annan anteeksi heille, he eivät tienneet mitä. Jeesus, anna silmävoidetta meille, että meillä se hengen silmä näkisi ja kantaisi ylimielimmäisten myrskyjen ja voitaisiin tähyllä sitä taivaan rantaa ja armahtaa sitä
joka meille perunat antaa. Ja palaamista heille anteeksi annon ja taivaallisen läsnäolon Jeesus sinun kauttasi. Herra, jää siunaamaan meitä pyhän henkesi voiman kautta. Ja vielä tavoittaa oikein erityisesti niin kuin siunata näitä rukouspyyntöjä, mitä oli Jeesuksen nimessä. Ja Herra, pyydetään apua sinulta näihin asioihin. Ja sinun sanasi vakuuttaa, että seurakunnan esirukous on voimakas. Jeesuksen nimessä Isä. Näin jätämme siunaten toinen toisemme sinun armahtaviin kättäsi alle. Jeesuksen nimessä. Amen. Tähän me nyt päätetään tältä iltaa. Tuossa joku laulu lauletaan lopuksi ja voisi ottaa kahville. Ja sinä voit siellä kotona kanssa mennä kahville. Ja muistetaan seurakuntia, koska seurakunnat ovat tiukalla tämän koronan vuoksi. Ihmiset ei uskalla liikkua ja jotka eivät nauti valtion tukea, niin niillä seurakuntilla on taloudellisia vaikeuksia tässä ajassa. Ja Jumalan ilmestymistä tarvittaisiin. Ollaan siunattu. Palataan asiaan keskiviikkona ja viikon päästä lauantaina lupasin, että Kauppiset tulee sitten, niin saatte tuossa sitten kuunnella Kaijaa, niin miestä ja naista. Ja en tiedä, onko sieltä muita tulossa, mutta jos olet Kaijaanista, niin hyppää kyytiin, jos Kauppiset ottaa teidän. Jeesuksen nimessä me siunataan.